Netistä ostaminen on yleistynyt viime aikoina todella paljon ja yleistyy vaan yhä päivä päivältä enemmän. Erityisesti ulkomailta ostaminen on kasvanut ihan räjähdysmäisesti. Maailma on pienentynyt. Ja onhan se ihan älyttömän siistiä, että sä pystyt tilaamaan vaikka maailman toiselta puolelta tavaraa ihan siinä kotisohvalla istuskelle. Netistä ostaessa on kuitenkin oltava aika tarkkana, varsinkin jos tilaa EU-alueen ulkopuolelta. Tämän päivän videolla mä kerronkin teille muutamia vinkkejä, miten ostaa turvallisesti verkkokaupasta. Suomesta ja koko EU-alueelta voi aika turvallisin mielin tilailla kaikkea unionin yhteisten säädösten vuoksi. Mutta esimerkiksi jos tilaat Kiinasta tavaraa, niin siinä on vähän enemmän riskejä sitten. Ilmiselvin riski ihan kaikessa verkkokaupan käynnissä on verkkokauppahuijaus. Niistä varmaan tyypillisin on tämmönen, että tuote maksetaan ennakkoon, mutta sitä tilausta ei sitten kuulu, eikä enää myyjänkään saa yhteyttä. Kaukomaiden, varsinkin Aasian markkinoilla liikkuu paljon tuotteita, jotka on edullisia, ja siellä on myös tosi hyvät valikoimat. Mutta vastaavasti siellä liikkuu hyvin paljon heikkolaatuisia tuotteita markkinoilla, ja myös ihan merkkituotteiden piraattiversioita sitten. Siellä on myös erilainen lainsäädäntö ja tuoteturvallisuuden valvonta kuin EU:ssa, joten mahdollisesti sieltä tilatut tuotteet ei täytä EU:n turvallisuusvaatimuksia. Niissä voi olla esimerkiksi täällä vaaralliseksi todettuja aineita, tai ihan kaikista pahimmassa tapauksessa ne voi olla jopa hengenvaarallisia. Ongelmatilanteiden selvittäminen, esimerkiksi rikkoutuneen tuotteen korvaaminen ulkomaalaisen verkkokauppiaan kanssa, on usein ongelmallista, joskus jopa oikeasti ihan mahdotonta. Suomen viranomaisvalvonta ulottuu vain kotimaiseen vähittäiskauppaan ja suomenkielisiin verkkokauppoihin, jotenka niihin ei välttämättä voida puuttua, eikä semmoista viranomaistahoakaan oikeastaan löydy, kenen kanssa tätä onnetonta kauppaa voisi sitten lähteä selvittelemään. Itse asiassa ostaja vastaa jopa vaarallisen tuotteen hankinnasta, täysin niin kuin omalla vastuulla. No mitäs näitä riskejä voidaan sitten välttää? Ihan aluksi kannattaa ehkä miettiä kahteen kertaan vielä sitä huikeeta mainosta, tarjousta, jonka bongasit. Että pidetään se oma järki päässä. Mitä ihmetuotteita ei ole oikeasti olemassakaan. Ja vastaavasti taas ihan älyttömän alhaiset hinnat kieli usein sitten petoksesta. Hyvä nyrkkisääntö, jos tarjous kuulostaa oikeasti liian hyvältä ollakseen totta, niin silloin se todennäköisesti ei ole totta. Tilatessa on hyvä lähteä liikkeelle siitä, että tutustuu siihen kauppiaaseen. Vaikuttaako se verkkokaupan sivut luotettavilta ulkoasun puolesta, entä sitten tekstisisällön, löytyykö yhteystiedot, toimitusehdot. Jos vähänkään epäilyttää, niin ihan hyvä keino on kirjoittaa nettihakuun myyjän nimi ja esimerkiksi problems perään ja sitä kautta sitten tutustua, jos muilla ihmisillä on ollut tämän kauppiaan kanssa ongelmia. Asiakaspalautteita, asiakaskokemuksia kannattaa lukea. Ja mahdollisesti myös, jos haluaa, niin voi lähettää sinne tämän verkkokaupan asiakaspalveluun kyselyä ja sitten arvioida sitä vastaan, että onko se luotettava vai ei. Kauppiaan lisäksi tutustu myös sit siihen tuotteeseen, mitä olet tilaamassa. Onko sitä riittävä seloste sillä nettikaupassa? Esimerkiksi kosmetiikkatuotteessa ei saa olla mitään kiellettyjä tai haitallisia ainesosia, ne pitäisi löytyä sieltä nettikaupasta. Vastaavasti voi olla myös ihan tämmöisiä tahattomia juttuja, että esimerkiksi elektroniikkatuotetta ei ole tarkoitettu Suomen olosuhteisiin, sääolosuhteisiin tai sitten verkkojännitteeseen. Tarkista myös, että tuotteessa on käyttö- ja huolto-ohjeet. Suomeen tarjottavissa tuotteissa ne pitäisi löytyä sekä suomeksi että ruotsiksi. No sitten, jos sekä verkkokauppias että tuote vaikuttaa hyvältä ja legitiltä, niin siirrytään varmaan maksamaan sitten sitä ostosta. Suositeltu maksutapa ulkomailta tilatessa on luottokorttimaksu, koska ongelmatilanteessa sä voit sitten kääntyä sen luottokorttifirman puoleen ja sieltä yleensä rahat sitten palautetaan, jos tuotetta ei sitten kuulu. Verkkomaksutunnuksia, niitä kun naputtelet sinne, niin varmista, että siinä selaimessa oot suojatussa tilassa. Se selviää, että siinä osoiterivillä on semmoinen lukon kuva tai sitten HTTPS-kirjainyhdistelmä siinä domainin alussa. Ongelmatilanteiden selvittelyssä auttaa, jos olet tallentanut kaiken kirjeenvaihdon, mitä olet käynyt sen verkkokauppiaan kanssa, kaikki tilausvahvistukset ja ottanut myös ihan talteen tuoteselosteet ja tämmöiset silloin tilaushetkellä. Että jos ne sitten muuttuu sen jälkeen, niin sä voit todistaa, että olet tilannut tuotteen nimenomaan niillä ehdoilla. Netistä ostaminen on tosi kätevää ja helppoa, sitä ei pidä missään nimessä pelätä tai mitään tämmöistä.
Mutta siellä pitää kuitenkin silleen muistaa pitää järki päässä ja käyttää omaa järkevää harkintaa, ettei sitten käy hassusti. Jes, tämän päivän video oli tässä. Ei muuta kuin turvallista nettisoppailua kaikille ja nähdään taas ensi videon merkeissä. Se on moi moi!